your now begins. Täällä on ihan lämmin. Nyt tulee varmaan joku traktori vastaan täällä pikkutiellä, josta kuollaan. Let us see where this road takes us. Yes. Oikeesti näitä mäkiä, mutta vittua! Mä en voida kaasua, mä syyn vittua! Sanna voi sanoa hei! Hei! Täällä on vittu joku karhu ajaa Karhu ajaa! Sillä voisi vaan väristää jollain vanhalla Vadelmaveneellä. Ilman, että tekee jotain tollasta. Mutta syntiin syntikkapoppi. Kuka toi on, mistä mä saan sen numeron? Eteenpäin. Ei ku eteenpäin. Ei ku eteenpäin. Ei ku oikealle. Eteenpäin. Oikealle. Kiihtyy vaikka mä en paina. Katsokaa mitä meillä tapahtuu. Korkee. Tiedätkö mikä muu on korkea? Mihin mä oikeesti voin paskaa täällä? Mitä vittu? Kylil. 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 Minä. Ai toi on nyt hyödyllinen kun sä. Jaiks. Asfalttia. Tollain pitkä suora. Oh my god, tossa rannalla on asfalttia. Tollain pitkä suora. Kauheeta. Mitä mä sanoin? Mä aloitin ja sori. Oota, okei. Oot mä käännyn ympäri ja sit sanon sen. Kään. Olipa kerran alien. Ja se pani mua. Wow! Mustan. Wow! Don't let your mama know. We don't care if you're a girl or a toy, if you're a game or a boy, if you're a nerd at heart. This shit is so sad because when I grab it, this dick is so sick. It can start a family now. This calls for a celebration. Make me go! Whoa! You know what I want. Whoa! Give me more, give me more, pretty please, a prescription. Give me more, pretty please, a prescription. He was a boy, she was a girl. Could it be any more obvious? Mitä mä kannuin just? Näin! Ja Rialla sopis! Vittu. Polkuuta.
paskassa pellon vieressä. Onko sitä enemmän kuin 10? Itse on paskaa polkua pellon vieressä. Feikki ruumiin, jonka se heittäisi tonne ja sit se ihminen pysähtyisi ja... Niin joo, niinpä. Onko tässä Hyttynen vai? Mä menen nyt Kuselle, älä please kuvaa mua nyt. Älä hameelle! Älä please kuvaa mua. Paperiin. No ei nyt tullut mukaan. Oota mä tsekkaan, Mitä vittu Sanna? Näyttää siltä, että siinä olisi teurastettu joku, kun mulla oli niin paljon menkkaa. Mä kusin silleen alamäkeen, niin siitä lähtee virtaa sellainen. Joo. Virrat! Se on niinku tän Hei, täällä autossa on Hyttynen, mitä me tehdään nyt? Mitä me nyt tehdään? Avatkaa vittu ikkuna. Avatkaa vittu. 3, 2, 1. Sä avasit sen jo. Se oli sellainen journey to the west. Oliko se arvosta? This is what people do when they were 90s kids. Like and if you agree and remember to be 90s kids. To fun play with fingers in car. Haha. Siis se oli joku semmonen, jos joku avaruusolio, nainen, joka... Okei. Pointti oli se, että siinä oli jotain avaruusolioita jollain toisella planeetalla ja sitten tuli niin kuin ne viljeli ihmisiä. Olipa kerran. Ja se pani mua. Niin mä selitän. Mun pointti oli se, että yksi niistä avaruusolennoista oli semmonen nainen, joka oli niinku pestetty siihen, että se menee maahan. Se oli leikelty jollakin ihmeen leikkauksilla niinku melkein ihmisen näköiseksi silleen, että sitten niinku päältäpä yhtäkkiä huomaa, että se on vittu alien. Ja niin se tarkoitus oli niinku Missä tie on? Sinne niitten planeetalle, se oli semmonen vitun kuvottava, semmonen semmonen Matrix-tyylinen. Ei mä kuoltukaan.